Jokelaan intoa sinne tulla, mutta kukaan sinne nyt ei halua sitten lähteä seuraavaksi. Ja sinne possuauto sitten. Numero 18, Henri. Numero 88, Atte. Attehan ajoi äsken tuossa superluokassa myös. Ja sitten numero 41, Mikki Porista. Teme, numero 28. Humppa Motors. Ja 26. Kulmala Joona Ypäjältä. 40. Thank you.
43. Masa Hyvinkäältä. Ruttu Rinsassa seuraavaksi tällä vaaleanpunaisella autolla. Tässä erässä tosiaan kaksi naista, naiskuljettajaa. Ruttu Rinsassa numero 77. Ja sitten seuraavaksi kehään tulee Elmo Salosta. Aku Pup numerolla 2 Järvelästä Soulhill Racing. Mazda on ollut. Numero 52. Se on päällä Hämeenlinnasta. Numero 48. Viljasika Kuusaalta. Ja 65. Anteeksi, 55. Möhlis Järvelästä. Ranskalaisella. Numero 56, Jankku Tuohikodista. Ja sitten Tuho Urmas tuolla kajakki kaksikolla. Tuho Urmas on Virosta, Soulhill Racing. Ja sitten Kamala tulee numero 69 kello Koskelta. Kamala ottaa tuon lentävän lähdön kytkin rikasena. Ilmeisesti nämä kaksi muutakin autoa sen tekevät. Jos kellot täältä on valmiit, niin laitetaan sitten erä käyntiin.